kertoa, mutta raha on takasen ylpeästi kateellinen olin. Vuokses myönnä sen, onkohan jouluna lumimaas ja routa syväätte meillä enemmän lunta kuin teillä taas. Kiinteistövalvonnan hommat lihan jalostamolla, joo justiin. Ja Ansi hoitaa nuo palojutut, joo justiin. Onko murheita, puhu vaan, mä kuuntelen, joo justiin. Mikä täällä retajaa lähtee mopo keulimaan ja mulla on kokonainen kana uunissa. Joo justiin, joo justiin, joo justiin. Mitä teet? Saa nähdä, tuuko enää ikinä ens vuosituhannella kalomien jälkeen töihin, älä lopeta! Krisu haluaa skaljalle, se soitteli 14.40 vois mennä jos maisemis. Severi Konsta, Nikolai Munters, henkseli kaupoille painele. Mä emme peruta! Kiinteistövalvonnan hommat lihan jalostamolla, joo justiin. Ja Ansi hoitaa nuo palojutut, joo justiin. Onko murheita, puhu vaan, mä kuuntelen, joo justiin. Mikä täällä retajaa lähtee mopo keulimaan ja mulla on kokonainen kana uunissa. Joo justiin, joo justiin, joo justiin. Ei tarvitse tänään käydä symillä, vois hakea biolaitokselle töihin. Pyhäinpäivänä yhdessä kylillä ja viikonloppuna pitkät päivät yliröihin.